No niin, tulipahan muuten kylmä ilma ja piti kaivella pilikkihaalari esille. Tässä mietin sitä perusteellista päätöksentekoa. Mitä se tarkoittaa? Sitähän mä kauppaan vaalimainoksessa, että mä oon perusteellinen päätöksentekijä. No, se tarkoittaa sitä, että kaikki asiat aina perusteellisesti setvitään ennen kuin niistä tehdään päätöksiä. Punnitaan kaikki puolet ja kaikki asiat ei ehkä sitten, kun tehdään se päätös, ole aivan kaikista ihanteellisimpia, mutta ne on siihen hetkeen sopivia. Eli kaikissa asioissa on puolia, jotka voi olla asioita, pieniä nyansseja, jotka on kompromisseja. Mutta kompromisseja joutuu aina päätöksenteossa tekemään. Ikinä se ei voi olla niin, että päätetään just niin kuin minä haluan. Mutta mä olen sellainen ihminen, että mä pystyn tekemään kompromisseja ja kuitenkin tuomaan esille sitten ne tärkeimmät seikat aina kussakin tilanteessa ja kussakin asiassa.